Moro vaan kaikki murmelit siellä ruudun toisella puolella ja kaikki siis, jotka katsovat tätä videota. Ja tämä on minun ensimmäinen vlogi, mutta eipä jenkkaudu tosiaan sen enempää, vaan mennään heti aiheeseen. Oikeastaan haluan ensin näyttää teille yhden asian. Ja se tulee tässä. Meidän tuli koulussa läksyksi, että piti meditoida 15 minuuttia. Kaikki en tiedä, mitä tarkoittaa meditoiminen. Istua lattialla kököttäjä, eikä saa tulla niinku mitään mieleen. Sellaista. Yritetään! Katsotaan, mitä tulee. Se ei onnistunut sen paremmin, mutta nyt tulee se kunnollinen aihe, mikä tähän videoon kuului. Sain sanottua. Yes! Eli aihe on 5 faktaa itsestäni. Ensimmäinen. Tujua on. Pultaan. Ei vaiskaan. Vaan minä inhoan tupakkaa, koska mun mielestä se on itse asiassa syöpää. Niin se itse asiassa onkin, tai niinhän se onkin syöpää, koska periaatteessa, koska siitähän kehittyy syöpää. Tai niin, kyllä tajutte mitä mä tarkoitan. Paitsi ykkösluokkalaisista käy vielä, tai pienemmistä käy vielä. Käynyt tätä asiaa läpi, ei tupakka edes kuulu. Ei kuulu kenellekään mun mielestä. Tapauksessa mä oon aina siis inhonnut tupakkaa ja nuuskaa ja alkoholia ja tällaista. Vaikka eihän alkoholi periaatteessa ole vaarallista ja sitä ei juo liikaa. Mutta mä oon silti aina inhonnut niitä. En tiedä miksi. Mutta joka tapauksessa. No, elikkä esimerkiksi aina, jos mä oon pyöräillyt tai kävellyt koiran kanssa kokeillut lenkillä tai muuten mä oon käynyt kävelyllä. Ja on tullut semmosia juntteja tupakoitsijoita vastaan tai minkälaisia tupakoitsijoita vaan. Niin mä oon aina pitänyt hengitystä. Koska mä en tykkää oikeastaan tupakasta oikeasti yhtään. 3 syytä. A. Se pilaa sademetsää. Okei joo, tuli vähän huono. Mutta joo, totta sekin on. B. Se on vaarallista sille polttajalle. Ja C. Se on haitaksi myös niille sen ympärillä oleville. Tämä on ne syyt. Toinen! Mun lemppari puhelin, tablet ja tietokonemerkit ovat Asus ja Apple. Asus on sen takia, koska mulla on Asusin tabletti, jolla mä kuvankin. Ja se on aivan mahtava, aivan loistava oikeasti. Ja uskomattoman hyvä mun mielestä. Asus Nexus 7, uusi malli. Ja sitten Apple, mulla on Applen kone. Ja mä näytän sen kohta. Ja sitten mun isän työpaikalta saa. Ja siellä on kaikki koneet Appleja. Ja ne on aivan loistavan hyviä. Mä tiedän kalliita, mutta hyviä. Ja nyt mä näytän siis mun koneen. Tässä se on. Kätevä pikku kone. Läppäri on. Tää on jo vähän vanha, mutta silloin kun tää oli uusin tää maksu. No, ei se periaatteessa kenenkään kuulu paljonko se maksoi, mutta olisiko se oli joku lähemmäs tonni. Joo, mutta siinä oli mun kone, mutta mennäänpä nyt takaisin. 3. ja tärkein tieto. Olen ihminen! Ei kukaan ei tiedä. Ei kukaan olisi ikinä arvannut. Joo, tuo kolmonen on aika huono, mutta siirrytäänpäs 4. Ottakaa. Näin. Siirrytäänpäs siis nyt 4. Nyt on se siis se 4. ja muistaakseni, joo. Ja se on, että mä tykkään olla sikana katsoa elokuvia. Mä katson varmaan melkein joka arkipäivä, vaikka olisi kato koulua vaikka 8 alkaisi, mä katson vaikka 1 tai 2 elokuvia. Ja Johnny Depp on mun lempinäyttelijä.
toi meni vähän liioitteluksi. Liiaksi sekoiluksi. Mutta okei, mennäänpä viiteen, eli viimeiseen, mutta ei kuitenkaan vähäisimpään. Ja se on se, että... Aloitan velokaamisen. Okei, ei, se ei ollut se. Vaan se oli, että... Niin, eli se oli silleen, että mä harrastan sählyä, ja mä tykkään myös hirveän jäkiksestä. Vaikka tää tabletti taas sekoili siinä valmiiksi arvausetussa ja se oli laittanut jäniksestä. Mutta ei mennä siihen asiaan. Vaan, että mä tykkään hirveän jäkiksestä, vaikka en sitä niinku sille harrastamista joukkueessa. Mutta sählyä mä harrastan joukkueessa. Ja no mun lempiharrastukset. Ja näin. Siinä oli viton. Tässä tämä oli, ja ei mulla muuta. Ja nähdään ensi videossa. Tykätkää, jos oli hyvä. Tilatkaa, jos haluatte lisää. Ja kommentoikaa, mitä mieltä olette tästä videosta, koska ilman sitä minähän en pärjää. Ei. Se on moro. Eli aihe on 5 faktaa itsestäni.